Hei, nyt sä kuolet kuule läski. Et sillä. Kuole säkin läski. Ai toi jääkarhu kato hyökkäs, ne ei ihmekkää kun se menetti noin paljon HP:ta. Tänään me kuvataan Clash Royale, eli mun pitäisi pelata tässä jotain peliä, mä en tiedä mitä. Varmaan Friend to Battleja. Eli joo. Kartoittelu 5 tyyppi just onlinessa, hyvä. Mutta ennen kuin me menen Friend to Battleja, mä haluun puhua tässä mun videolla siitä, että mä en avaa tätä ihmeen Giantsestia vielä. Mä avaan tämän seuraavassa videossa, koska mä saan samalla auki tän siinä videossa. Niin. Mua aukasta nää kummatkin chestit teille, sit mä yritän aukasta sille, että mä saan, niin mä kuvaan kunnon sellasen chest openingin, niinku CSGOssa oli case opening. Ja tässä nyt katsot tulee chest opening, kumminkin. Elikä, mä avaan nää chestit silleen, että mitä helkuttia. Niin. Silleen, että mä kuvaan seuraavassa videossa, avaan Gian chestin, Golden chestin ja sit noin ripulin chestit tosta noin. Sit mä saan samalla tonne ton Free chestin ja yritän saada ton Crow chestin. Mulla on kaikki chestit kerrankin samassa videossa. Ja sitten jos mä saan sen näin kuin legendarin tuo Gian chestin, niin en mä varmana saa. Sieltä tulee jotain Gianteja vaan. Varmasti tulee jotain Gianteja. Epic. Tällainenkin chesti olisi kyllä kiva saada droppina. Mä söisin hatullisen paskaa, jos mä laisin tää droppina. Tajuutteko minkälainen chest? Super magical chest. Tää maksaa varmaan 40 tää avaaminen. Niin. 40 euroa. Ei saa kympillä auki. Eikä saa kyllä tollakaan auki. Joo. Siihen pitää ostaa 50 gemejä. Mitä helvettiä. Nää pitää ostaa tuon sorikiroilu. Kumminkin. Niin. Nää chestiä pitää ostaa melkein 5000. Tää niinku 50 gemejä, et sen saa auki. Mitä helkuttia? Itse se 50 saa 2 chestiä auki. Eli 25 euroa maksaa tän aukasu. Noin. Ai nyt maksaaks toi chestikin vielä jotain? Niin. Sit se kestää kun se aukee. On muuten kallis chesti. Ei voi muuta sanoa. 82x korttia vaan saa tosta noin. Goldia saa noin paljon vaan. 13x epics. Tätä voi olla näin kallis chesti. Ei saakeli. Tää on ihan bankeri chesti. Tällaisen chestin kuule kun saa sitten kuule. Ei kuule hyvä heiluis. Kui rahaa. Kumminkin, nyt mennään sinne Friend Battleen ja lopetetaan tää puhuminen. Eli Friendly Battle. Tähän kirjoitetaan niin kebappi nännin karva. Nyt lähti nännin nipoluemaan. Kato täällä tuli suoraan 7 onnille. Clan chest. Taas tää tulee. Clan chest. Elviksen muuna on 2 karvaa musta ja harmaa musta karvaa. Pam pam dadam pam dam pam dam. Pam pam dam pam. Tepolla menee lujaa, koska teppo pvp. TVP teppo pvp. Ten. Tuohon noin. Oho, meni vitulle. Laitetaan toi Pekka tuota vastaan. Nyt lähti henki pois. Ei noin vaan laittaa häkeillä. Ei noin oo häkkereitä. Nyt laitetaan tosta noin. Ei tota ime jäävelhoa. Ei tota. Toi on ihan kakkakortti. Toi on ihan mä vihaan tota korttia. Toi on niin kakka gigli, ettei mitään rajaa. Tuhoa se torni. Etsillä lyö sitä päähän. Etsillä lyö lisää. Ei elite barbarit. Toi on häkkereitä. No laitetaan skoda toi just tonne noin. Ei. Nyt sä kuolet kuule läski. Etsillä. Kuole säkin läski. Ai toi jääkarhu kato hyökkäs, ne ei ihmekkää kun se menetti noin paljon HP:ta.
Nää häkkää nää tyypit, ei voi muuta sanoa. Ei jumakka! Ei mulla tarpeeksi, nyt mä kerään eliksiiri. Mä spawnaan mitään korttia vähän aikaa. Kattokaa tää kuvio kohta, minkä mä tästä vedän. Mulla on kyllä nyt vähän kuule pakko spawnata täältä tähän näin. Ei! No teki noin paljon damakee. Tepok orgasmi äänet.fi. Mennään tässä näin toinen battle. Glances, no niin, glancesti tänne. Kännissä. Friendly battle. Nyt. Oho, mulla on joku laitto. Oho, en kansellaakaan, mä laitetaan se uudestaan. Faija skitsoo taas, ehkä viikkoon saattaa käyttää läppäriin. Mut rahat meni jo taas Goblin Barreriin. Leffa lippuihin, sä tiedät, muihin tärkeisiin. Ei tota korttia, nyt äkki tää on tähän taakse, äkki pistä pylly. Ei vittu, tuo salama kyllä pitäis lailla kieltää. Lähti kuule henki pois. Ihan pikkusen vaan kerron kakkaa suuhun, ihan pikkusen. Kohtuullinen se salama. Putum, piu, boks, kato kun toittaa toi pommi, niin on kummatkin kun tulee viidosta etsillä. Hyökätääs tonne, noin tulee vähemmän HP. Hyökätääs tonne. Ei. Nyt lähti henki pois. Melkein kuolin. Onks tuo salama onks noin tehokas? Tun chappi. Tässä sä katsot tuo furna, se tuo on noin. Nyt lähti mulle henki. Ei lapio myyrä. Lapio myyrä. Lapio. Tuho sitä lapiomyyrä. Nyt lähti henki pois. Ei näin. Häkkeri voi olla vihollinen. Häkkeri, pääporno, häkkeri. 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 Din. Nyt lähti tonne noin. Asolle kuule turpa keikka. Ei! Mikä tää on? Otetaas toi tosta noin. Tämä! Sitten otetaan, kumpi on parempi? Toi. Ei, tätä ei ainakaan oteta. Tää on hälyttömän kallis kortti. Nyt tuolla on ihan helkutin kallis dikki.
Mä en tiedä, että onks näis mun näis hyviä. Kerätään eliksiiriä. Mitä, mikä tää on? Miks mulla on raketti? Katso, kun nyt laitetaan tää porakadu tässä tähän toiseen kohtaan. Tää tekee ihan älyttömyys damage noin ja meidän runkkarit nyt lähti henki. Toi on aika bankeri toi ihme porakone. Katoppas se kaveri tuli tänne näin. Ei! Ei, mitä tää tekee? Ei tää tee mitään tolle noin. Tää otetaan tuohon. Rage. Ai niin tekeekö se tohon mun omaa damakee? Kuole noita akka. Me tarvitaan porakone. Ei toi sitten ollutkaan niin hyödytökorttia, mitä mä alus luulin. Ei sano, että mä ampun se siihen se Naldo. Ei juman kautta, nyt laitetaan rakepotioni tonne noin. Mitä tää tekee? Eihän tää tee mitään. Sitä mä. Hei, nyt mä keksin. Ei! Tulee tää tonne reunaan, niin sikataan puu tuoda noita. Ei, nyt mä muuten hävisin! Ei tää ohjus ei tee mitään, tämä keitsillä levis Teppo. No niin, Teppo PvP levis etsillä. Teppo se leviää. Din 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 din. Aso vs nipukka, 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 nipukka. Mennään yksi Friendly Battle vielä tästä näin. Sit kommentoika tähän videoon, että haluatteko te Friendly Battle vai Battlea. Elikkä, siinä on kato se etu. Jos me pelaan näitä Friendly Battle videolla, niin mä kehityn näissä aika paljon enemmän kuin Battleissa, arvoa miksi. Koska täällä on paremmat vastukset, näillä on paremmat kortit, niin mä saan ennakoida paremmin. Kato, jos mä pelaan täällä näin, täällä on ihan OP-kortit. Ei niillä ole näin hyviä kortteja missään Battleissa, kun mä pelaan niitä vastaan. Niin tässä kato, mun pitää ajatella enemmän kuin missä Battleissa. Siis kato, mä saan, ei, no, just tota mä nyt tarkoitti mulle, että mun pitäisi olla tehdä just tolleen. Ja mun pitäisi niinku lähettää ekana joku, ja sit sen perään noin fireballit, koska ne fireballit tuhoaa noin skeleton arvio ihan sekunnissa. Mutta jos mä teen tälleen näin, jos mä laitan nää tähän näin, sit ne tuhoaa noin sillä, ja just tälleen, jos mä laitan tohon bomberin vielä, niin se tuhoaa noin. Ja sit se tuhoaa noin, ei tuhonnutkaan. Ai niinku noin kato tuhoaa noinkin, no niin. Tää nyt kusikulle tää hyökkäs. Mun olisi pitänyt saada toi ihme, toi mikä tää on, tämä tähän näin. Nyt hyvä, ne käytti kato ton tuohon nois muuks, ne käytti tän tähän näin, sitten kato tuohon ton, et sillä, mikä tossa oli? Vittu, heitti sinne tuohon rakepotioni, vai ei se rakepotioni, jos se oli joku potioni. Kerätään nyt ihan aikaa tässä eliksiiri, että me saadaan kunnon pusku tehtyä. Elikkä, ei pitäisi saada nyt tehty joku hyvä pusku, kun mä en oikein näistä kortista tiedä, mikä on hyvä pusku. Otetaan se toi mini-pekka tuohon noin, niin se kato vetää tuolta niin paljon damagea pois, että näin niin nipoloi. Se oli jäävelho, niin kato se hidastaa tota noin. Kyllä se sen silti kato tuhoa, tää tekee aika paljon damagea. Tää on sinänsä ihan hyvä. Niin. En mä vielä sitä laita, vaan okei, en nyt laita kyllä enää ollenkaan. Nyt laitetaan toi kato tuohon noin, ja kaikki käänty tonne noin. Tulee näitä, sitten tuhoa noin. Noniin, näin. Tää miettii. Laitetaan noin tuohon noin. Ei. No toi chappi.
Vedetään toi tynnyri, kato tuosta, no niin etsillä, kato mitä näille tornille kävi, vähän määrin meni toi tynnyri. Nyt muuten, sä oot Jusessa. Mä oon nyt niinku Jusessa, tää pitää saada estettyä. Ei! Tähän nää pitää saada ainakin estettyä. Ei! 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 Nyt tälleen, nyt ei tälleen. Uskuu, nyt pitää ottaa. Lähti henkiin. Ei, ne on häkkereitä. Ne on liian viisaita. Ei, nyt muuten mun pitää alkaa toimimaan. Yritän nyt kerran kestää täältä hyökkäys. Hyökätään tonne takaisin. Ei se auta enää mitään, kun hävisin jo. Sekuntijäljellä. No. Ei saa, että en mä miten. Mun on tarkoituskaan voitte, kun tää on Friend Battle, niin tässä on tarkoitus harjoitella. Mutta kai se huomioon, että tuolla oli 3400 pokalia. Että ihan hyvin mä niinku sinänsä nykyään näille pärjään. Verrattuna entissä aikaa, koska entisessä aikaa mä en sanonut näitä yhtäkään tornia alas. Ja mulla oli joku prinssi, ja mä en osannut sitäkään käyttää. Mutta se on oikeesti ihan totta, jos noilla on kaikki legendary kortit, niin kyllä mä ehkä veikkaan, että mä vähän paremmin osaan sen jälkeen battlessa. Kumman otan? Otetaan toi. Gianttikin olisi kyllä ollut ehkä toi. Kummatkin on aika halpoja. Otetaan toi. Mineri. Lapiomyyrä. Mistä mä silloin sen keksin? Lapiomyyrä. Lapiomyyrää. Mikä helkutin lapiomyyrää. Nyt kokeillaan tätä tästä näin. Sitten laitetaan tuossa toi tonne noin. Ei. Nyt laitetaan noin. Ei, laita keskelle. Ei tuo lapiomyyrä saa mitään damakea tehtyä. Toi mun oikeesti teki aika vähän damakea. Otetaan toi baby dragoni tosta, niin sylkee noihin tulipalloja. No niin, sylkä se. Hyvä. Toi. Tää on aika halpa tää mun dekki tällä hetkellä. Ei tuhoa ne liskot! Heitä se keihäs. Etsillä levis. Tukeras toi tuohon eteen, noin. Mulla oli eka joku tällainen dekki, että mä tungin näitä varasta näitä. Kerätään nyt se eliksiri. Ei kerätäkään. Ei oo, kerätään, ei noin millekään ole koplingeille pärjää. Täällä rokettiin sitä ei kyllä kannata missään tapauksessa, se on ihan älyttömän kallis. Hyvä, se kato lähtee tonne päin menee, nyt me voidaan kato tehdä tällainen pusku. Tungetaan toitusta tuohon noin. Sitten tungetaan tästä tuohon noin. Sitten tungetaan näätästä tuohon noin. Kato nää kaikki pekat sun muut lähtee sinne, toi tuohon noin. Ei! Mulla on skeleton armi, millä mä estän nää? Mä en osaa tätä dekkiä käyttää yhtään. Miksi mä oon tunkenut tota tuohon noin? Ei se enää mitään auta. Ei se enää. Mulla kun ne lähtee sit, kun ne on tuhonnut tonni tonne päin. Sitten nää katoo. Ei se auta kyllä enää mitään. Noniin. Noniin. Ei. Liian kallis dekki. Liian kallis. Ihan kakka. Tää on ihan kakka dekki. Tällaisella tee mitään. Ei oo mitään estettävää. Din. Din. Onnille. Ja kattokaa nyt nämä kortteja. Voida täällä ne on. Niin. Tässä tuli yllättävän pitkä video, joku 20 minuuttia. Kumminkin nämä kortit. Tää on ihan vittu. Siis tää on ihan älyttömän kallis barbaria. En varmasti käytä. Tuohan menee kaikki eliksiirit. Tääkin on kallis. Itse asiassa tämä. Voin miettimään, että tää on kyllä aika halpa. Kertokaa mulle kommenteissa, että millä levelillä chappi on hyvä. Ei tarvikaan, kun mä kysyn täällä. Chap on hyvä.
Nyt se kyllä ainakin maksaa vaan 2. Se on siitä älyttömän hyvä, kun se maksaa niin vähän. Se on itse asiassa ihan ylivertainen sit, kun se on tota niin. Sit kun se on oikein iso leveli. Niinku tämäkin. Jos tän saisi johonkin level, mikä tän isoin onkaan tässä näin. 7 on isoin. Jos tän saa level 7, niin tämähän on ihan älyttömän OP. Mut joo, tällainen video tällä kertaa. Muistakaa ihmeessä painaa videosta tykkäysnappia, like-nappulaa, jakaa video ja tilata mun kanavaa, jos on vielä tilannut tällaista kaikkea perusjuttuja. Ja, mutta ei sinne kuule muuta. Sitä palataan sitten ensi videon parissa ja sitten me avataan tosiaan tämä. Mikä tää on? Kian chesti, nää free chestit, yritän saada ton chestin tuohon noin. Joo, ei se muuta, se olisi siihen asti. Moro.